No niin, nyt ollaan Valencia-kujan päädyssä. Tää on tällainen umpikuja. Ja sit kun täältä jatkaa pikkasen pitemmälle, niin täältä tulee tää 1127 Valencian kämppä. Jatkaan videoini hetken kuluttua. Tai voin mä käydä tästä loppumatkankin. Tässä oikealla näkyy tää kämppä. Ja siinä on autotalli ja se kämppä autotallin päällä. Ja kämppä aukeaa sitten oikealle puolelle etuovia, niin näin. Ja mä jatkan vielä tästä ohi, että näette mitenkä lähellä puistoja tää on. Ja tässä oikealla on tän tontin aita. Ja heti sit toisella puolella on puistoa ja pyöräpolkuja. Täällä on tää kämppä näin. Ja käännyn vielä tähän suuntaan.